Теди добре ли е? Ти ли четеш сега? Мамо, ти ли четеш сега? За картията, за какво е тук? Welcome everyone to our seminar and webinar podcast as educational tool in schools in Finland, Helsinki. It's part of our project, Erasmus Plus project, with digital voices to competencies for future. Today program is the one that we are showing and you get by email. Thank you for everyone who is here with us and to those who listen online. And my translator will be one of the main participants in the project from the students. Не мога 4 изречения. Tervetuloa meidän seminaariin, webinaariin. Не помня това. Podcast Opetusvälineenä. Joka on podcastin opetusväline. Our program today will be the beginning of the seminar. Meidän ohjelma tänään on seminaarin aloitus. After that we will present you the project. Sen jälkeen esitämme projektin. Then we will present you the methodology that we created during the project. Sen jälkeen esittelemme kehitetyn metodologian, jonka olemme tehneet. Then we will present you the web page of the project. Sen jälkeen esittelemme verkkosivun. We will present also the videos that we created during the project that teaches us how to create podcasts. Esitämme myös videot, jotka teemme podcastin aikana, jotka opettavat, miten podcasteja tehdään. Then our lovely students will present their experience from this project. Sen jälkeen meidän ihanat oppilaat esittelevät heidän kokemuksensa podcastista. And then we will have time for questions and answers. Sitten meillä on vähän aikaa kysymyksiin ja vastauksiin. And now we will start with presenting our project, and I will invite our coordinator Ivailo Ivanov from DSD Obuchenie, who will present this project to you. Okay. Thank you, Krasi, for this possibility for me to be part of your seminar for during the project. Sen jälkeen esittelemme kehitetyn metodologian, jonka olemme tehneet. Then we will present you the web page of the project. Sen jälkeen esittelemme verkkosivun. We will present also the videos. Maybe we have some problem. The project that teaches us how to create podcasts. Esitämme myös videot, jotka teemme podcastin aikana, jotka opettavat, miten podcasteja tehdään. Sorry, somebody is playing our streaming. For this reason, we're listening all this sound. Okay, I hope that everything is good. My name is Ivailo Ivanov. I'm head of DSD Obuchenie, who is partner of this project and coordinator. Hänen nimensä on Ivailo Ivanov ja hän on pääkoordinaattori DSD-opetuksen, joka on tämän projektin kumppani. Okay, now I'm opening my presentation for the project live. Now, okay, let's start about the project. Nyt aloitetaan podcastin esittelystä. Our project contains 5 different countries. Projektimme sisältää 5 erilaista maata. We have from Bulgaria 2 partners, my organization and 1 school. Meillä on Bulgariassa 2 kumppania. Yksi on hänen organisaationsa ja yksi toinen koulu. For German also we have it 1 training organization and 1 school. Saksasta on myös yksi organisaatio ja yksi koulu. We have 1 school from Turkey, Antalya. Yksi koulu Turkista. 1 school from Madeira, Portugal. Yksi koulu Portugalista.
and in the end, our Finnish partners, education organization TOP. Ja meidän suomalainen kumppanimme organisaatio T-oppi. In the project, we have 5 work packages. Meillä on 5 työpakkausta. The first one is about the project management. It is a normal package for working. Ensimmäinen on projektin hallinnasta. The second one is about the project meeting. Toinen on projektikokouksista. The third one is about the key competence. Kolmas on avaintaidoista. And the fourth work package is about the audio podcast. Neljäs on äänipodcasteista. And the fifth one is for dissemination of the results. Ja 5. on tulosten levittämisestä. And I would like to pay attention of some of the important activities in the project, not of all. Haluan keskittyä muutamaan tärkeään Not of all, just a part of niin, vaan osaan asioista, ei kaikki. Yeah. Okay, thank you. The first activity. The first activities which is starting in October, December 2024 year. Tutkimus kouluissa avaintaidosta lokakuusta joulukuun 2024 ja toukokuun 2026. It was about one survey what students know about the key competences. Se on, mitä oppilaat osaavat avaintaidosta. Yeah, we prepare a poster and one cards for this survey with QR code. Olemme luoneet tällaisen julisteen ja QR-koodin. And students fill one online forms. Ja oppilaat täyttävät nettikyselyjä. And after that, in the partnership, we summarize the results. Today in May, we repeat it again, this survey. Eli nytten toukokuussa 2026 me toistamme saman kyselyn. The purpose of this is to measure is there changes of understanding key competencies. Sen tarkoitus on ymmärtää, onko muutoksia avaintaitojen ymmärtämisessä. Okay, the other activities is held in Finland in December. Se pidetään Suomessa joulukuussa. It was one training here in Finland. Se oli yksi koulutus täällä Suomessa. This training was about the key competence and how they integrated in Finnish educational system. No, opetus oli avaintaidosta ja miten ne toimivat suomalaisessa opetusjärjestelmässä. Okay. The another activities is to create 8 posters. Eli seuraava on tehdä 8 julistetta. Each poster corresponding of one of the key competencies. Jokainen juliste esittää yhtä avaintaitoa. Here is all posters with the name of key competencies. Eli tässä on kaikki julisteet ja avaintaitojen nimet. Okay, each part of the each poster has 3 main parts. Jokaisessa julisteessa on 3 pääosaa. The first part is what is mean this competence. Да. Ensimmäinen on cultural awareness. On kulttuurinen sellainen. Okay, and what is this competence? How this competence is important for life and how to improve? Ja miten tämä avaintaito on tärkeä elämässä ja miten sitä voi kehittää. Okay, the another activities is international podcast. Seuraava on kansainvälinen äänipodcast. It was one training in Berlin in January this year. Se oli yksi koulutus Berliinissä tänä vuonna. Where participants learn how to working in the international podcast together. Missä kumppanit oppivat, miten toimia kansainvälisessä podcastissa yhdessä. Okay. Now we continue with audio podcast activities. Nyt jatkamme äänipodcastin toiminnalla. Okay, we have 5 main activities.
On 5 pääasiaa. The first one is about what students know about the audio podcast. It's going like research in the school. Eli ensimmäinen, että mitä oppilaat tietävät podcastin tekemisestä ja miten niitä opitaan koulussa. The second one is purchase a technical equipment for creating podcasts. Toinen on hankkia tarvittava. What is including here? Audio mixer, mics, headphones. Eli sellainen audiomikseri, kuulokkeet, mikrofonit. And one of the main activity was in Antalya summer school. Eli yksi pääasioista ja koulutuksista oli kansainvälinen kesäleiri Antaliassa. You can see here on this photo how big was the group in Antalya. Näet tästä kuvasta, miten iso se ryhmä oli siellä Antaliassa. Okay, in this summer camp, students learn how to working with technical equipment and how to create podcast. Eli siellä he oppivat, miten toimia teknisten laitteiden kanssa ja miten tehdä podcasteja. And after that, the fourth activity is creating audio podcast in mother language. Ja 4. on äänipodcastien luominen äidinkielillä. Here we have one photos from a Finnish team. Tässä on yksi kuva suomalaisesta ryhmästä. Okay, and fifth activity is creating international audio podcast. Ja 5. on kansainvälisten äänipodcastien luominen. Okay, for the key action 2 project, one of the important part is intellectual outputs. Eli yksi menetelmistä on menetelmät katsoa metodologia äänipodcastien käyttämisestä avaintaitojen kehittämisen välineenä. Okay, we create 3 main intellectual outputs. Eli on 3 sellaista tärkeää. Okay, the first one is methodology. Eli ensimmäinen on menetelmät. The second one is video tutorials for the students. Ja toinen on video-oppaat. And the third one is web platform where all resources is keep it in one place on the internet. Ja 3. on verkkoalusta, missä kaikki resurssit on yhdessä paikassa internetissä. Okay, and the last few words will be about the dissemination and impact. Eli viimeiset pari sanaa tulee olemaan podcastin välittämisestä ja We have 4 big events in 4 different countries. eli on 4 suurta tapahtumaa 4 eri maassa. Okay, in Sofia, in Berlin, Helsinki and Antalya. Eli Sofiassa, Berliinissä, Helsingissä ja Antaliassa. And after that, in June and July, we analyze one international competence. Ja sitten heinäkuussa on yksi kansainvälinen verkkopohjainen opiskelijakilpailu. This international competence will be open for all students who would like to participate from 12 till 19 age. Se on avoin kaikille oppilaille, jotka haluavat osallistua 12 19-vuotiaaseen asti. Okay, later we publish the information on our website. Myöhemmin julkaisemme tulokset Okay. netsivulle. I will stop it to here for my presentation about the project. Thank you for your attention. Kiitos. Okay, if you have any question, I will be here after seminar when finishing in the coffee time to answer face to face. Thank you. Thank you, Ivo, for this presentation. And now we will present to you the next point of our project is the methodology that we created. Eli nyt me estämme kehitetyn metodologian. Let me prepare the presentation.
So one of the products that we had to prepare during this project was the methodology of how to use audio podcasts as a tool for developing key competencies. And we took into account several things that we need. Projektin tavoitteena on käyttää äänipodcastia käytännöllisen opetustyökaluna avaintaitojen kehittämisessä. About the methodology, Metodologia on suunniteltu opettajille, kouluttajille ja kouluille, jotka haluavat. now we talk about the methodology that is designed as a comprehensive guide for educators. Eli metodologia on suunniteltu kattavaksi oppaaksi opettajille. Its main goal is to support the development of those 8 key competencies that we talked about. Sen päätavoitteena on tukea eurooppalaisen elinikäisen oppimisen viitekehityksen 8 avaintaidon kehittämistä. The methodology combines pedagogy, digital skills, communication, creativity and teamwork. Metodologia yhdistää pedagogiikan, digitaaliset taidot, viestinnän, luovuuden ja tiimityöskentelyn. And as you can see, it contains 8 different areas. Se jakautuu 8 pääalueeseen. Pedagogical framework, Pedagoginen viitekehitys, content development, sisällön kehittäminen, technical production, tekninen tuotanto, language and communication, kieli ja viestintä, digital competence, digitaalinen osaaminen, collaborative learning, yhteistoiminnallinen oppiminen, implementation assessment, toteutus ja arviointi, integration into curriculum. integrointi opetussuunnitelma. The idea is not only to teach students how to make podcasts, but also to help them learn through those podcasts that they have created. Tavoitteena ei ole ainoastaan opettaa opiskelijoille podcastin tekemistä, vaan auttaa heitä oppimaan podcastien tuotantoprosessin kautta. And podcast then becomes a tool for active participation, reflection, creativity and communication. Podcastien tekemistä tulee väline aktiiviseen osallistumiseen, pohdintaan, luovuuteen ja viestintään. And there should be also the presentation. Those of you who has registered, they will get also the Finnish version of the presentation. Ne, jotka ovat rekisteröityneet, voivat saada suomenkielisen version esityksestä. So a little bit about the pedagogical framework. Eli vähän tietoa pedagogisesta viitekehyksestä. The methodology is based on the European framework of lifelong learning competencies. Metodologia perustuu eurooppalaisen elinikäisen oppimisen taitojen viitekehykseen. And podcasting supports a wide range of skills at the same time. Podcastien tekeminen tukee monien taitojen samanaikaista kehittämistä. And a few examples. Muutama esimerkki. Literacy through script writing and research. Lukutaitoa käsikirjoittamisen ja tiedonhaun kautta. Multilingual competence. Monikielitaitoa eri kielillä tapahtuvan viestinnän kautta. Digital competence through audio tools and online platforms. Digitaalista osaamista äänitystyökalujen ja verkkoympäristöjen avulla. And social and citizenship competences through teamwork and discussion. Ja sosiaalisia ja kansalaistaitoja yhteistyön ja keskustelun kautta. The pedagogical approach is strongly student-centered. Pedagoginen lähestymistapa on vahvasti opiskelijalähtöinen. Eli meidän podcast is, in our podcast, the students were the main participants. Could you repeat? Ja meidän The students were the main participant in our podcast. niin, oppilaat ovat pääosallistujat podcastin kehityksessä. And they learned actively by creating real content Opiskelijat oppivat aktiivisesti tuottamalla oikeaa sisältöä instead of only consuming information. sen sijaan, että he vain kuluttaisivat tietoa. Another important principle is learner autonomy. Toinen tärkeä periaate on oppijan autonomia. Students can choose roles such as host, editor, interviewer, researcher or sound designer. Opiskelijat voivat valita erilaisia rooleja, kuten juontaja, editoija, haastattelija, tutkija tai äänisuunnittelija. The methodology also emphasizes collaboration.
Metodologia korostaa myös yhteistyötä ja aitoa viestintää. and authentic communication. Students produce content for real audiences, Opiskelijat tuottavat sisältöä oikealle yleisölle, which increases motivation and responsibility. mikä lisää motivaatiota ja vastuullisuutta. And now a little bit about the content development and storytelling. Vähän tietoa sisällön kehittämisestä ja tarinankerronnasta. A good podcast starts with a good topic Hyvä podcasti alkaa hyvästä aiheesta ja selkeästä rakenteesta. and clear structure. The methodology recommends beginning with defining the target audience Metodologia suosittelee aloittamaan kohdeyleisön määrittelystä and connecting the topic to the school curriculum. ja aiheen yhdistämisestä opetussuunnitelmaan. At the same time, it's important to include subjects that students are really interested in. Samalla on tärkeää valita aiheita, jotka aidosti kiinnostavat opiskelijoita. Interactive brainstorming activities can help students generate ideas together. Vuorovaikutteiset ideointimenetelmät auttavat opiskelijoita kehittämään ideoita yhdessä. The methodology also explains a simple podcast structure. Metodologia esittelee myös yksinkertaisen podcast-rakenteen. We have introduction, Esittely, which is about 1 or 2 minutes. joka on noin 1-2 minuuttia. Main part, Pääosio. that is the interview, stories, expert insights. Siinä on haastattelut, tarinat ja ekspertien kuvakulma. It's about 10-15 minutes. Se on noin 10-15 minuuttia. And conclusion, Johdanto. that is summary, call to action, reflection. Se on yhteenveto ja Reflection. It's about 2 or 3 minutes. se on noin 2-3 minuuttia. Storytelling techniques are also very important. Tarinankerronnan tekniikat ovat myös erittäin tärkeitä. Personal stories make the content authentic and reliable. Henkilökohtaiset tarinat tekevät sisällöstä aidompaa ja helpommin samaistuttavaa. Dialogue and emotional expressions help keep listeners engaged. Dialogi ja tunneilmaisu auttavat pitämään kuulijat kiinnostuneina. The methodology encourages the use of sound effects and music carefully, Metodologia kannustaa käyttämään ääniefektejä ja musiikkia harkitusti. so then it creates atmosphere and improves the listening experience. Tunnelman luomiseksi ja kuuntelukokemuksen parantamiseksi. The methodology also includes the technical production, what we should take into account. Metodologia sisältää myös käytännön teknistä ohjeistusta. It has practical technical guidance. Students do not need professional studios to make podcasts. Podcastin tekemiseen ei tarvita ammattimaista studiota. Basic equipment such as microphones, headphones, and simple audio interfaces are enough for starting. Perusvälineet, kuten mikrofonit, kuulokkeet ja yksinkertainen audioliitäntä, riittävät hyvin opetuskäyttöön. Several accessible software options are recommended. Metodologia suosittelee useita helposti käytettäviä ohjelmistoja, Some of them are Audacity or GarageBand. kuten Audacity, GarageBand. They are free to use. Ne ovat ilmaisia. We have Soundtrap On Soundtrap and of course many AI tools. ja monta tekoälyvälinettä. Recording quality is very important. That's why we have recording tips. Äänenlaatu on tärkeää, joten opiskelijoita ohjataan äänettämään hidassa tilassa. Recording quiet room, test equipment before recording, and keep a proper distance from the microphone. Testaamaan laitteiden nauhoitusta ja pitämään oikea etäisyys mikrofoniin. And those activities, they help students to really create the digital and media production skills.
Näin toimintojen kautta opiskelijat kehittävät käytännön digitaalisia mielentuotannon taitoja, which are very important nowadays. jotka ovat nykyään yhä tärkeämpiä. What kind of skills we develop through podcasting? Minkälaisia taitoja kehitämme podcastien avulla? Podcasting develops many important skills. Podcastin tekeminen tukee monia laaja-alaista taitoja kehittämistä. First, it improves language and communication competences. Ensinnäkin opiskelijat vahvistavat kieli- ja viestintätaitoja. The practice to speak clearly, He harjoittelevat selkeää puhumista, writing scripts, käsikirjoittamista, giving feedback, palautteen antamista and adapting communication for audiences. sekä viestinnän mukauttamista eri yleisöille. Second, students develop digital competence. Toiseksi opiskelijat kehittävät digitaalista osaamista. They learn to use recording and editing tools, He oppivat käyttämään äänitys- ja editointityökaluja, understand online safety, ymmärtävät verkkoturvallisuutta, copyright issues, tekijänoikeuksia and organize digital content. ja harjoittelevat digitaalisen sisällön organisointia. And third, but not last, podcast strongly supports collaborative learning. Kolmanneksi podcastit tukevat vahvasti yhteistoiminnallista oppimista. Students usually work in teams with different responsibilities. Opiskelijat työskentelevät yleensä tiimeissä, joissa jokaisella on oma vastuunsa. They learn project management, He oppivat projektin hallintaa, communication, vuorovaikutusta, peer evaluation, vertaisarviointia and reflection. ja reflektiota. One important advantage of podcasting is that combines creativity, Yksi podcastin suurimmista edusta on se, että ne yhdistävät luovuuden, technology, teknologian and communication ja viestinnän in one activity. saman oppimisprosessiin. This makes the learning more meaningful Tämä tekee oppimisesta monille opiskelijoille merkityksellisempää and engaging for many students. ja motivoivampaa. And in this methodology, we have 8 practical steps for creating a podcast. Metodologia tarjoaa 8 käytännön vaihetta podcastin toteuttamiseen. The process begins with listening to existing podcasts and discussing good examples. Prosessi alkaa olemassa olevien podcastien kuuntelemisella ja hyvistä esimerkkeistä keskustelemisella. Then they research the topic, Sekä opiskelijat tutkivat aihetta, prepare interviews, valmistelevat haastattelut, record material, nauhoittavat materiaalin, edit our audio, editoivat äänen and finally publish and promote their podcast. ja lopuksi julkaisevat sekä markkinoivat podcastinsa. The methodology that we have created also demonstrates how podcasting can be integrated into different school subjects. Metodologia näyttää myös, miten podcast voidaan integroida eri oppiaineisiin. For example, in language education through script writing and translation, Esimerkiksi kielten opetuksessa käsikirjoittamisen ja kääntämisen kautta, in history and civic through debates and interviews, historiassa ja yhteiskuntaopissa keskustelujen ja haastattelujen avulla, in IT through audio editing and digital tools, tietotekniikassa äänen editoinnin ja digitaalisten työkalujen avulla and in music and culture through sound design and creative expressions. sekä musiikissa ja kulttuurissa äänisuunnittelun ja luovan ilmaisun kautta. So in that way, podcasting, creating of podcast makes very suitable for interdisciplinary learning and project-based education. Tämä joustavuus tekee podcastien käytöstä sopivan menetelmän monialaiseen ja projektilähtöiseen oppimiseen. And very important thing from our project is that it is available in multiple languages. Materiaalit ovat tällä hetkellä saatavilla 10 eri kielellä, mikä tukee kansainvälistä yhteistyötä ja saavutettavuutta. And you can see the languages in which this methodology is created. English, Bulgarian, German, Finnish, Swedish, Turkish, Portuguese, Spanish, Russian and Estonian. Tässä näet kielet, millä on käännetty
nämä podcast-opetus. Eli englanti, turkki, bulgaria, portugali, saksa, espanja, suomi, venäjä, ruotsi ja viro. That methodology is available on the website Student Voices EU. Opettajat ja opiskelijat. Metodologia ja projektimateriaalit ovat saatavilla verkossa studentsvoices.eu-alustalla. And in that platform we have the methodology itself. Alusta sisältää metodologian, Video tutorials, video-oppaat, student podcast examples, opiskelijoiden podcast-esimerkkejä and additional educational resources. sekä muita opetuksellisia materiaaleja. Teachers and students can use these materials for free. Opettajat ja opiskelijat voivat hyödyntää näitä materiaaleja vapaasti. And in this way they can support podcast-based learning activities. Podcast-pohjaisen oppimisen tukena. If you have any questions, we can answer later. If you have any questions, you can ask now. Jos on kysymyksiä, voimme vastata myöhemmin, tai jos on nyt kysymyksiä, voi kysyä ne nyt. Okay, thank you. Now the next step that we have is to show you the web page. Eli seuraava vaihe on esitellä verkkoalusta. So as we said, we had in different languages the methodology in 10 different languages. We have the methodology in 10 different languages Metodologia löytyy 10 eri kielellä on this web page. tällä verkkosivulla. But on this web page you can also find many different things about our project. Täältä verkkosivulta voit löytää monenlaisia eri asioita projektistamme. There is information about the partners in this project, On tieto kumppaneista, about the different packages during the project. erilaisista tiedotuksista, We have here the competencies. avaintaidot, We have the research that we had in schools about competencies. tässä on tutkimus kouluissa avaintaidoista, We had information about the courses that we had during the project, on tietoa koulutuskurssista and again about the campaign that we had among schools. ja myös kampanjasta koulujen välillä. And also we had here about our podcasts, Eli tässä on tietoa podcasteista, technical requirements, podcastien teknisten laitteiden hankinnasta, the methodology we talked about, projektimenetelmistä, josta puhuimme, about the video tutorials that we'll show you a bit later, videomateriaaleista, jotka näytämme myöhemmin. The web page that we're showing you now is part of the project. Verkkoalusta, mitä näytämme nyt, on osa projektia. About the summer camp that we had in Antalya, Kesälehdestä, joka oli Antaliassa. and the podcasts that we were created. Podcasteista koulussa, jotka on tehty. This is part of the Finnish group, the podcast that the Finnish group created that were connected with favorite places of the young people. Ja tässä on myös podcastit ja esimerkiksi nuorten lempipaikoista. And about the international podcast. Ja myös kansainvälisestä podcastista.
The international podcast was a podcast that we created. Every partner had the responsibility to create one podcast. With the other partners, they should have at least 3 partners in one podcast. Eli jokainen valtio teki yhden podcastin ja tekivät sen vähintään 3 hankekumppanin kanssa. And in this podcast, they created it at the same time. Ja tässä podcastissa tekevät sen samaan aikaan. And then they had to create a version on their own language. Ja sitten heidän piti tehdä käännetty versio. So there is more coming here. And one thing that you can also find on this webpage is about our video courses. Eli toinen asia, mitä voit löytää verkkosivulta, on videokurssit. Those courses show how to create podcasts. Kurssit näyttävät, miten podcasteja tehdään. So they are free to use. Ja ne ovat ilmaisia. But a little bit more about them, we will hear from our coordinator, Ivailo Ivanov. Ja niistä lisää kuulemme meidän koordinaattorilta Ivailolta. Thank you for your attention. Kiitos huomiosta. Okay, we created 5 main courses. All number of video lessons is 20. Teimme 5 pääkurssia, mutta videoiden määrä on 20. Except from the web page of the project, you can access directly to YouTube. Eli verkkosivun lisäksi voit löytää ne myös suoraan YouTubesta. But if you're going to our web page and click the button, you're going directly to the course. Eli jos menet verkkosivulle ja painat napista, niin se vie suoraan YouTubeen. Here is how to look at our YouTube channel. Tämä on mistä löydät meidän YouTube-kanava. When you're going to the playlist, Kun menet playlistoihin, you find all these 5 courses. ja löydät kaikki 5 kurssia. Okay, let's see the course about the technical foundation of podcast. Eli katsotaan kurssi teknisestä. Okay, here we have 3 lessons. Tässä on 3 koulutusta. And I choose the last one. Valitsen viimeisen. Okay, before I'm show only some part of this course. I show only part of the course. Näytän vain osan kurssista. Okay, we're shooting in the green screen. This is the virtual studio. Eli tämä on green screen, se on virtuaalinen studio. Okay. Also we have subtitles in all languages. Eli on myös tekstitykset näillä kielillä. Now I choose Finnish. And opening on full screen and play it. Eli valitsen suomen kielen, laitan sen päälle. To the Rodecaster Pro 2 mixer. Their inputs are located at the rear. The control of each headphones is independent with the 4 rotary knobs in the upper right corner. In this way, each participant can hear the sound at a level that is appropriate for them. When selecting headphones for a podcast, you should consider the following. Closed back. Select a closed back headset. They isolate the sound well and do not leak the noise to the microphone, which prevents so-called audio leak. Headphones should be comfortable, with soft earpieces and an adjustable headband, especially for long recordings or interviews. It is important that the sound is neutral, that the voice is heard for what it is, without artificially added bass or treble. This will help to make correct recordings and editing decisions. Wired models are preferable because Bluetooth headsets have latency that interferes with real control during recording. The sound from the mixer can be recorded in 2 ways, using a micro SD card or a computer or a laptop. The micro SD card is inserted into the micro SD card slot, located at the rear of the mixer. Each of the microphones is recorded separately.
Okay, I stop the video to here. Lopetan videon tähän. As you saw, it's a practical videos how to working with technical, but except of this practical videos for working with techniques. Videossa näet, miten toimit teknisten laitteiden kanssa. We have also about how to preparing podcast. Eli on myös kurssi siitä, miten valmistautua podcastiin. How to working in the different equipment and condition. Miten toimia erilaisissa olosuhteissa. And how to also make distribution of podcasts, which is important part. Ja miten myös levittää podcastia. All these videos are free. Kaikki nämä videot ovat ilmaisia. And they are available in this 10 language, which is available and methodology. Ja ne ovat saatavilla näissä 10 kielessä, joissa on myös metodologia. Okay, and I think time to finishing about YouTube and videos. Eli on ehkä aika viimeistää YouTube-videoista. And maybe continue with opinion from our students who participate in the project. Ja jatkaa mielipiteellä oppilaista, jotka osallistuvat projektiin. Before they show one podcast which they created. Ennen kuin he näyttävät yhden podcastin, minkä he loivat. I would like to show you one short video about their experience from the project. Näytän yhden lyhyen videon podcast-kokemuksesta. Okay, let's enjoy the video. Opimme luovia taitoja kuin harjoittelimme harjoituspodcastin luomista. Siihen kuului musiikki, intro ja kuvakartsi. Opimme myös yleisölle puhumista, kun esittelimme harjoituspodcastin opettajille. Opimme näiden taitojen lisäksi myös perusdigitaitoja, kuten editointipalvelujen käyttöä ja efektien hyödyntämistä. Tärkein taito, minkä opimme Antalassa, oli kuitenkin ryhmätyötaito, joka tuli hyödylliseksi kevään kansainvälisessä podcastissa. Mutta siinä välissä teimme lukuisia omia podcasteja. Kansainvälisessä podcastissa opimme myös kehittämään kielitaitoamme, sillä meidän piti puhua englantia alkuperäisessä ja teimme siitä myös suomennetun version, joka kehitti meidän kielitaitoa huimasti. Kävimme Linnanmäellä, Paradox-museossa ja Pointissa ja teimme niistä ensimmäiset podcastimme. Etsimme paikkoja, joissa löytyy enemmän oppimateriaalia ja sitten, että pidämme hauskaa samalla kun opimme. Teimme Antaliassa ensimmäisen harjoituspodcastimme, jonka jälkeen me alettiin tekemään omia podcasteja Suomessa. Näiden meidän paikkapodcastien lisäksi tehtiin podcasteja kauhutarinoista, joulusta ja jatko-opinnoista. Nykyään me osaamme tehdä podcastia paljon paremmin kuin aluksi. Olemme oppineet muun muassa mikrofonin edessä puhumista, käsikirjoituksen kirjoittamista ja podcastien editointia. Aluksi meillä oli ongelmia muun muassa taustaäänen kanssa, jonka saimme ratkaistua helposti, kun opimme tekemään podcastia paremmin. Olemme tehneet podcastia täällä Malmin studiossa. Aloitimme podcastin jo syksyllä kevääseen asti. Pyrimme, että podcastissamme on aina mahdollisimman monta jäsentä paikalla, jotta podcasti suusi parhaiten. Podcastimme löydätte Spotifysta ja YouTubesta. Muistakaa katsoa. Kiitos Erasmus! And now we are going to show you a little bit one podcast that they created. Nyt näytämme yhden podcastin, jonka he loivat. The podcast can be found on the Facebook of Teopi. Podcastin löytää Teopin Facebookista. Teopi Pages. Teopi Pages. And also on the web platform that we showed you. Ja myös verkkosivussa, minkä näytimme. Just to find the international. This is the international one. Nuoret elävät nykyään maailmaa. Hello everyone and welcome to our International Student Podcast. Hei kaikille ja tervetuloa kansainväliseen opiskelijapodcastiimme.
Tänään tuomme yhteen opiskelijoita Suomesta, Turkista ja Bulgariasta keskustelemaan mielenkiintoisesta aiheesta, liiketoimintamahdollisuuksien luomisesta nuorille. Nuoret elävät nykyään maailmassa, joka on täynnä digitaalisia työkaluja, globaaleja yhteyksiä ja innovatiivisia ideoita. Tämä tarkoittaa, että yrityksen perustaminen on helpompaa kuin koskaan ennen. Tässä podcastissa käsittelemme, miten yrittäjyys tarkoittaa nuorille, mahdollisuuksia eri maissamme, haasteita, joita nuoret yrittäjät kohtaavat, kansainvälisiä liikeideoita, koulutuksen ja kansainvälisen yhteistyön roolia. Aloitetaan tutustumalla opiskelijoihin. Let's start by meeting our students. Hi, I'm Daniel. Hei, olen Daniel. Olen kiinnostunut kestävästä kehityksestä ja vihreästä liiketoiminnasta. Uskon, että yrittäjyyden tulevaisuus keskittyy ympäristön suojelukseen. Hello. Hei, olen opiskelija Turkista. Olen kiinnostunut matkailusta ja digitaalisesta markkinoinnista. Turkissa on paljon mahdollisuuksia nuorille edistää kulttuuria ja matkailuelämyksiä verkossa. So you can hear that there was in English and then the voiceover in Finnish. Eli tässä kuulet, että on se englanninkielinen ja sitten on myös ääntetty suomeksi, käännetty. And the first podcast was about Linnanmäki. Tervetuloa kuuntelemaan Meidän paikka podcastia. Tässä jaksossa me tutustumme paikkaan, joka on ollut monen suomalaisen kesän ja kohokohta jo vuosikymmeniä. And we scroll a little bit. Mitä te tykkäätte edes juoda Lintsillä? Hanajuoma. Joo, Lintsi-burgeri hanajuoma. Joo, no. Se oli mun kysymys. Jääkö vai hattarasta? Kiitos. So in this podcast, it was very interesting because they went to Linnanmäki and they interviewed different people from there about their memories and their impression about the place. Eli tässä podcastissa he käyvät haastelemassa, he olivat Linnanmäellä ja he haastelevat ihmisiä heidän kokemuksestaan ja muistoistaan Linnanmäellä. And they created their intro and they thought how it should sound, that it represents the feeling of Linnanmäki. Ja he loivat intron ja he ajattelevat, että sen ääni muistaisi Linnanmäkeä. And I have to say that our Finnish group was probably the second most active. Meidän suomalainen ryhmä oli toiseksi aktiivisin. Because we created about 6 podcasts. I think we have one that is still not finished. He saivat tehtyä 6 podcastia ja 1, joka ei ole vielä valmis. And I think they really enjoyed it. Ja he todella paljon nauttivat siitä. And if they want to say something more, they can share their experience now if they want to. Ja jos he haluavat sanoa jotain, he voivat kertoa kokemuksensa nyt. But as you can hear in the video, they really learned some important skills from making the podcast. Ja kun näet videosta, he ovat oikeasti oppineet tärkeitä taitoja podcastista. And now if you have any questions about the project, about the methodology, about the videos, you can ask. Eli nyt jos on jotain kysymyksiä podcastista, projektista, metodologiasta, mistä vaan, niin saa kysyä. Thank you for coming. If you have more questions, we can talk a little bit more after the seminar when we are enjoying a cup of coffee or some juice. Thank you for coming. Kiitos kun tulitte. Enjoy the coffee. Sushi. Hieno projekti.
Ама аз видя, че ти подах по 2 изречения само. Бери хъпни сега. Хъпни пини, заслужено.